Parikymmentä saa mennä. Ainakaan pakanetin on. Joo. Tuo nyt ihmes munkin. Oh, fuck, joku suo. Vittu se kulkee kovaa. Valentoin meitä. En mä tiedä, kohta se selviää. Mun näppää hävisi tähän johon. Ei tää on mun nimellä. Moro. No 50. Mulla on, mä etsin väärää tietä, niin tuli 50 € sakot ja sit mulla on jarrut